Vielä tuossa keväällä ja alkukesästä Ukrainan vastahyökkäyksestä uutisoitiin ja puhuttiin paljon. Sen jälkeen puheet on vähän vähentyneet ja nyt eri kommentaattorit ovat sanoneet, että siellä on tullut onnistumisia, mutta ei se ihan niin ole sujunut, mitä villeimmissä ajatuksissa ajateltiin. Ja nyt sitten käydään vähän tilannetta tarkemmin läpi Marko Palokankaan kanssa. Tervetuloa. Kiitoksia. Otetaan tähän tämä kartta nyt tästä sota-alueesta. Missä rintamat tällä hetkellä menee? No, isossa kuvassa rintamalinjahan on aika pitkä ihan tuolta Venäjän eteläosista niin tuonne Hersonin kaupunkiin saakka, ja hyvin usea näistä rintamalinjoista on taisteluiden alla tällä hetkellä. No, onnistumisia on tullut, mutta ei ilmeisesti ihan niin laajalla rintamalla, mitä on toivottu. Niin miten tuo Ukrainan vastahyökkäys etenee vai eteneekö? No, kyllä se koko ajan etenee, ja nyt täytyy tietysti muistaa, että vastahyökkäys on useiden, jopa kymmenien operaatioiden sarja. Eli sellainen odotusarvo, että yhtäkkiä tapahtuu hyvin nopeassa ajassa jotain, niin se on kyllä harhainen. Eli ei mennä suon yli niin, että heilahtaa. Ei mennä ihan suon yli niin kuin heilahtaa. Ja tässä suhteessa niin kyllä siellä joka paikassa koko ajan taistellaan. Ja siellä on onnistumisia muun muassa tuolla Hersonin suunnalla takaisin vallattuja alueita. Idässä taistellaan niin ikään. Bahmut on yksi paikka, missä on saatu Ukrainan toimista niin aluetta haltuun. No, sanoit, että tämä on pitkä projekti ja pitkä prosessi, mutta mitkä ovat sitten ne realistiset maalit, sanotaan, että vaikka tämän vuoden puolella? Onko semmoisia määriteltävissä? No, sitä on hyvin vaikea sanoa, koska siihen vaikuttaa niin moni tekijä, mutta tietysti Ukraina pyrkii kaikin tavoin saamaan Venäjän asevoimat pois täältä Itä-Ukrainasta, Krimin niemimaalle johtavasta maa-alueesta ja sitten Krimin niemimaalta. Et siinä on varmasti ne tavoitteet. Saavutaanko tänä vuonna, niin sitä on hyvin vaikea sanoa. Ja Wagner-joukot on ollut tässä puheenaiheena. Taas tähän seuraava kartta, niin päästään nyt sinne Puolan ja Valko-Venäjän alueelle, jotka nyt tällä hetkellä on aika lailla tapetilla, tietysti Wagnerinkin myötä. Mutta tuossa tuota yhteistä rajaa nyt on, niin miten altis tämä alue on tässä kriisiytymään? Minä näen tämän sillä tavalla, että nyt tietysti Valko-Venäjän avulla Venäjä pyrkii aiheuttamaan hämmennystä kahdessa merkittävässä Ukrainan tukijassa, eli Puolassa ja Liettuassa, ja ehkä vähän pohjoisempanakin. Ja siinä käytetään nyt hyväksi tätä Wagnerin pientä joukkoa siellä. Tässä on kyseessä puhtaasti vaikuttaminen, informaatio tasolla ja sitten myös sen hämmennyksen aiheuttaminen. Kyllä se tietysti aina pistää miettimään, että jos siellä tapahtuu jotain, niin tässä on kaksi NATO-maata ja se, että jos se johtaa taisteluihin, niin sillä voi olla suurempiakin vaikutuksia. No, tässä on tämä Suvalkin käytävä tietysti, mikä on tärkeä osasto Kaliningradin kannalta, niin mites ton kanssa? No, kyllä se on, etenkin Puolalle ja Liettualle, se on alue, johon tuota koskemattomuus tulee säilyttää kaikin mahdollisin keinoin. Ja tietysti niin Venäjä pyrkii varmaan muodostamaan jonkinlaisen yhteyden tämän Suvalkin käytävän kautta tuonne Kaliningradiin Valko-Venäjän avulla, mutta se, että siellä lähdette sotimaan, niin kyllä se tuntuu vielä aika vaikealta nähdä, että se päätyy siihen. Mutta tämmöistä pientä hämmennystä koko ajan informaation vaikuttamista niin tullaan kyllä näkemään varmasti. Ja mainitsit nämä NATO-maat, Puola ja Liettua. Miten riippuvainen Ukraina tällä hetkellä on sitä länsimaiden avusta? Eli kun tässä nyt puhuttu, että siellä saattaisi olla ammukset lopussa ja näin, niin mikä se tilanne oikeasti on? No, kyllä se ikävä kyllä on sellainen, että Ukraina on tällä hetkellä, jos se nyt ihan täydellisesti, mutta hyvin pitkälti riippuvainen länsituesta tai länsimaisen yhteisön tuesta. On sitten kyse rahasta, ampumatarvikkeista, aseista, humanitaarista tuesta. Ja ehkä tähän juuri herra Putin nyt luottaa, että kun sotaa pitkitetään Venäjän toimesta, niin jossain vaiheessa se tuki hiipuu. Ja toivotaan, että tuki Ukrainalle jatkuu. Ukrainahan ilmoitti tuossa, Klitschko sanoi taas viime viikolla sanoa, että Ukraina tarvitsee rauhaa ja tietysti se vaatii aseita, ampumatarvikkeita ja tukea. No, otetaan seuraava kuva, nimittäin se kuvastaa hyvin sitä, että missä nyt mennään. Ja Venäjähän on siinä ollut hyvä, että se on, sanotaanko, kun se on vetäytynyt jostain, niin se on myöskin hoitanut sen alueen sellaiseksi, että sitä on käytännössä hyvin vaikeaa tai jopa mahdoton vallata takaisin. Eli minkälaisesta alueesta puhutaan? Mitä sieltä löytyy?
No Venäjä on kyllä hyödyntänyt tämän ajan ennen Ukrainan vastahyökkäystä, että valmisteltiin tietysti aika pitkään, jotta se kyky muodostuu vastahyökkäykseen, niin hyödyntänyt tämän koko ajan linnoittamalla peräkkäisiä puolustusvyöhykkeitä niin siellä Itä-Ukrainassa kuin sitten etelämpänä. Toinen, niin Venäjä on hyödyntänyt tätä tehostanut tätä puolustustaan kylvämällä sinne miljoonia miinoja, ja taisi olla eilen, kun Ukrainan puolustusministeri sanoi, että Ukraina on tällä hetkellä maailman miinoitetuin maa, ja ihmettelisi, jos Venäjä ei olisi näin tehnyt. Se on osa sodankäyntiä, ja tällä se pyrkii tietysti siihen, että Ukraina ei pääse vastahyökkäyksellään tai hyökkäyksillään etenemään. Se hidastuu ja joukko kuluu ja se vaatii taas entistä enemmän voimaa. No siellä on myöskin tapahtunut myöskin Venäjän maaperällä. Otetaan seuraava kuva. Esimerkiksi tässä kuvalle johtava Krimin silta on ollut sellaisia, missä Ukraina on saanut onnistumisia. Nyt tietysti Moskovassa eilen räjähti ja siitä syytettiin myöskin Ukrainaa. Mutta onko ollut nyt nähtävissä viime aikoina näiden iskujen lisääntymistä? No kyllä Ukraina on koko ajan ikään kuin laajentanut sitä toimintaansa sinne Venäjän rajojen sisäpuolelle myöskin, joka on merkityksellinen siinä mielessä, että Ukraina pystyy operoimaan siellä esimerkiksi näiden dronien avulla tai miehittämättömien lennokkien avulla, jotka sitten aiheuttaa jopa Moskovassa tuhoja. Ja kyllä se viesti on se, että sillä pyritään Venäjä saamaan ymmärtämään, että heidän ilmapuolustus ei toimi. Se, että isketään Kertsinsalmen sillan, niin se on tietysti elämänlanka sinne Krimin niemimaalle niin kuin sillan kautta, ja se on strateginen kohde, jolloin se on automaattisesti myöskin yksi maali Ukrainalle. Ja Ukraina kykenee toimimaan, se on osoittanut kykyä siihen. No Suomi on mainittu useampaan otteeseen, muun muassa tämä mies, Lavrov on maininnut Suomen, Medvedev on Suomen suuntaan heittänyt piikkiä. Siellä on sanonut, että tämä retoriikka ja puheet Suomea kohtaan ovat koko aika koventuneet. Mitä näistä pitäisi ajatella tällä hetkellä ja mitä ne oikeastaan niin kuin aiheuttaa ja tarkoittaa? No kyse on kyllä ihan puhtaasti informaation vaikuttamisesta, ja sillä pyritään tietysti vaikuttamaan Suomen kansan mielipiteisiin, tukeen Ukrainalle, sen vähentämiseen. Meidän ehkä näkökulmasta, suomalaisten näkökulmasta, tämä Venäjän toiminta ja narratiivit vaikuttaa hyvin naiveilta. Mutta osin tämä narratiivi, jota Kremlistä nyt kuullaan, ja nämä erilaiset retoriset puheet, niin ne on myöskin osin suunnattu Venäjän kansalle. Eli pyritään vaikuttamaan Venäjän kansan mielipiteisiin siitä, että Suomi ei olekaan enää hyvä maa tai suomalaiset eivät ole meidän ystäviä. Informaation vaikuttamista ehkä parhaimmillaan tai pahimmillaan, kaikki kaikkiaan. Kiitoksia, Marko.